Moikka! Minä oon Seija ja kuvaan tätä käsityöaiheista YouTube-kanavaa Kanta-Hämeessä. Tänään kun mä kuvaan on keskiviikkopäivä, 3. päivä heinäkuuta. Huomenna jo ensimmäiset on menossa Jyväskylän neulefestareille. Itse lähden sinne perjantaina. Mut hei, täällä sataa vettä. Mä olen meidän huvimajassa ja huomaan saavani vähän ehkä vesipirskeitä tonne niskaani. Mutta mä vien teidät hetkeksi käymään Riikassa ja näytän teille mun käsityö tai lankahankintani, mitä Riiasta löysin. Vaikka Riiasta puhutaankin, niin tervetuloa hetkeksi Heimolaan. Tosiaan, kerroin teille, että ollaan lähdössä puolison kanssa reissun päälle. Ja meillä oli suuntana Riika. Eli Latviassa käytiin kumpikin ensimmäistä kertaa. Me mentiin sinne torstaina, me lennettiin ja lentokentältä bussilla 22 € oli se hinta per henkilö päästä kaupunkiin. Meidän hotelli oli vanhan kaupungin laidalla ja se oli kerrassaan hyvä valinta. Siitä pystyi kävellen käydä kaikki ne paikat, missä me haluttiin käydä. Mä huomaan, että mun festarihuivini ei ole tupetusneule, koska mä en voi katsoa teitä samaan aikaan, joten jääköön se tuohon. Ja tosiaan meillä oli suunnitelmissa 2 lankakauppaa siellä. Kyselin teiltä, minnekä kannattaa mennä. Hobbywoolin kerroin tietäväni ja Instagramissa sainkin sit vastaukseksi myös Woolijaarnin ja muistin, että se on ollut mun mielen päällä jossain vaiheessa. Molemmilla näillä on myös verkkokaupat. Ja Hobbywool on mulle tuttu paikka sillain, että mä oon ostanut heidän lankojansa Tukholman käden taidot messuilla ollessa. Ja en tiedä kuinka monta ihmistä järkytin, kun laitoin valokuvan ostoksistani, koska ostin useamman vyyhdin lankaa. Me heti ensimmäisenä kokonaisena Riikapäivänä suunnattiin Hobbywooliin. Liike aukesi muistaakseni 10 ja oli 5 asti auki. Käveltiin 9 minuutin matka hotellilta ja siellä oli semmoinen hyvä puolison istumatuoli, missä hän sai rauhassa istua. Sen lisäksi, että heillä on niitä latvialaisia vyyhtejä myynnissä, niin siellä oli myös joitain ihan tehdaslankoja ja sitten oli käsin värjättyjä muunlaisia lankoja. Mutta mun ensisijainen tavoite oli ostaa niitä vyyhtejä 100% villaa. Ja mun ostokseni ovat, katsotaan saaks mä nää kaikki vyyhdit tähän. Mun Hobbywool-ostokseni ovat tässä. Eli he myy 100% fingering-vahvusta villaa 25 gramman vyyhdeissä. Monelle teistä varmaan on tuttu kirja Knit Like Latvian. Eli semmonen kirjoneule, käsinekirja, lapaskirja, missä on latvialaisia lapasia. Tämän liikkeen omistaja rouva on sen kirjan tekijä. Samoin hän on kirjoittanut myös sukkakirjan. Mulla on se lapaskirja itselläni, mutta en tajunnut sitä tähän ottaa teille näytettäväksi.
Mutta mun ajatus näistä ihanista väreistä, joita ei meidän välttämättä suomalaisissa värjätyissä villoissa ole, tai sitten sitä pitää ostaa se 100 gramman vyyhti, niin mun ajatus näistä on se, että näihin yhdistetään yksivärinen, luonnonvärinen, joko tumma tai valkea lampaanvilla. Ja näistä tulee lapasia. Ei välttämättä siitä Knit Like Latvian kirjasta, vaan näistä tulee Eeva Haaviston lapaskirjan lapasia. Jos mä oikein muistan, 2 € oli aina tää 25 grammaa. Kun me mentiin sinne, omistaja rouva tuli meitä vastaan portaissa, toivotti tervetulleeksi ja sanoi, että hänen miehensä palvelee siellä. Ja juurikaan en saanut silloin siinä hetkessä kontaktia hänen miehensä, mutta en myöskään kysellyt, mutta mua jäi kiehtomaan siellä olevat käsin värjätyt langat. Langat, jotka oli aivan selkeästi käsin värjättyjä, mutta niissä ei ollut minkäänlaista lappua, eikä niissä ollut myöskään hintalappua. Samaan aikaan mun kanssa siellä oli suomalaisia neulojia. Jos Johanna katsot nyt täällä, niin moi. Instagramin kautta tajusin hetken päästä sitten, kun olimme siellä olleet, että Johanna oli myös siellä. Sitten mä otan kännykän, koska mä menin toisena päivänäkin siellä käymään. Koska mä hain semmoista kahvilaa, missä olisi ollut jotain mulle hankala ruokavalioiselle sopivaa herkkua. Ja sitten muistin lukeneeni pienestä kahvilasta, joka ei ollut auki silloin, kun me käytiin siinä aamulla. Ja lähdettiin sinne kahvilalle ja se oli aivan siinä Hobbywoolin pihapiirissä. Me nautittiin oikeasti reissun parhaat leivonnaiset ja kahvit siinä ja mä sain myös itselleni sopivaa syömistä. Lomalla oleva puoliso jäi hoitaan vähän työsähköposteja ja mä sanoin, että mä käyn vielä uudestaan Hobbywoolissa. Tässä välissä oli 1 yökin jo ollut, mutta halusin uudelleen sinne. Ja tällä kertaa siellä oli pariskunta molemmat paikalla. Mies istui siinä hyvässä tuolissa ja toivotti tervetulleeksi ja kiertelin siinä ja vähän otin videoakin teille. Ja sitten rupesin katselemaan niitä käsin värjättyjä lankoja. Ja hän rupesi kovasti esittelemään, että joo, että tämä on Superwash Merino villaa ja hän on itse ne värjännyt. Niillä väreillä ei ollut mitään nimiä, niissä ei ollut mitään vyötteitä. Ja sitten siihen oli ilmestynyt semmoiset laput siihen pöydän kylkeen. Ja myös hinnat niille langoille. Näille ei ollut silloin edellisenä päivänä hintoja vielä. Ja siinä oli, kuulkaa niin, että siinä langassa oli 700 metriä 100 grammassa. Niillä ei ollut mitään värinimiä eikä muita, mutta kattokaa. Nämä 2 vyyhtiä halusi tulla mulle. Tämä on äärettömän ihana ja pehmoinen merinovilla. Ja mulla on nyt ajatus, että näihin tulee joku ohut mohair tai muu lanka kaveriksi. Ja näistä tulee semmonen pitkähkö villatakki, koska tässä on nyt sitten 1400 metriä. Hän kertoi itse värjäävänsä nämä langat. Ja musta nämä oli kerrassaan ihanat. Vielä en tiedä mallia, mutta tosiaan joku fingering-vahvuselle ohjeelle oleva
tulisi aika kivasti, jos ajattelisi tähän yhdistää mohairin joukkoon. Sitten hän myös sanoi muuten, tämä mies myös sanoi, että he haluaisi tulla Suomeen jonnekin neuletapahtumaan. He on jonnekin yrittäneetkin joskus, mutta he ei ole päässeet. En tiedä sitten, mikä on ollut syy pääsemiselle. Hehän myy myös niitä näille langoille tehtyjä lapaspaketteja. Eli voit ostaa ohjeen lapaseen ja siellä on sulle juuri oikeat langat ja oikeat värit. Se oli positiivinen kokemus, etenkin se jälkimmäinen käynti siellä sitten. Rouva kertoi myös, että häneltä on tulossa iso paksu uusi kirja, mutta hän ei kertonut, mitä ohjeita siinä on, eli sitä jäädään sitten odottelemaan. Näissä kirjoissa on siis ainakin latviankielinen, enkunkielinen ja suomenkielinen opas. No sitten oli se Vuulijaan, johon sain vinkin, että siellä kannattaisi käydä. Se meidän siellä olohan oli yli 30 astetta hellettä ja tarkoitti, että lämpöä siis tosissaan riitti. Ihanuus, siellä Vuulijaarnissa oli viilennys päällä. Se oli iso lasiikkunainen liiketila Uudenkaupungin puolella ja siellä oli lankakartioita, seinät täys, semmoinen pieni erkkeri tai niin kuin syvennys vielä niin kuin sen yhden ison huoneen lisäksi. Ja siellä huoneen keskelläkin oli erilaisia pöytätasoja. Ja taas mun pitää nyt luntata kännykästä, koska mähän löysin sitten sieltä lankaa, mitä mä halusin ostaa. Se oli semmoinen iso kartio, josta en osaa sanoa. Se kartio varmaan paino kilon. Ja sielläkin tultiin kysymään, että voidaanko mua auttaa, onko mulla jotain mielessä. Mä sanoin, että mä vaan katselen. Mutta sitten ihan värin mukaan. Mulla oli mielessä, että mä haluan jonkun langan, jos on jotain vähän bling blingiä. Ja sitten mä löysin sieltä semmoisen ison kartion, jossa oli tämmönen sininen lanka, missä näkyy tommonen hopeen värinen bling bling. Ja tämän langan, siellä oli myös joka langasta, mitä mä katsoin, niin oli tehtynä toi mallitilkku. Koneella varmaan neulottu ja tää tuntui ihanan pehmeältä ja sit mä katsoin, mitä tää on syönyt tää lanka. Niin tää oli 69% merinovillaa, 19% silkkiä, 9% kasmirvillaa ja sitten 3% lureksia, mikä tuolla kiiltelee. Ja tässä on 440 metriä 100 grammassa. Ja mä otin tätä sitten, pyysin 300 grammaa. Ja täällä ei lue täällä sisällä nyt mitään muuta tästä langan sisällöstä, kun täällä on toi item code. Eli täällä on tämän tuotteen koodi ja tämän mä tarkistin vielä verkkokaupasta, että mä merkkasin oikein tämän langan sisällön. Tai että mä osaan kertoa teille ja otin sitten screenshotin siitä. Siellä oli siis ihan laidasta laitaan. Siellä olisi ollut 100% hamppulankaa, siellä olisi ollut mohairia. Siellä oli yksi asiakas, kun mä menin, häntä palveltiin. Ja tosiaan, sitten kun mä sanoin, että mä haluan tätä lankaa 300 grammaa, tämä otettiin siihen viereiseen huoneeseen, missä oli semmoinen kerijälaite sähköinen, joka keri mulle sen 300 grammaa sitten tähän, että tätä punnattiin sitten. Tai sitä vähenevää puolaa punnattiin.
Ja tästä mä nyt alan tekemään jossain vaiheessa jotain sinistä neuletta itselleni. Mun mielestä tää on niin passelisininen mulle kuin olla ja voi. Muuten Latvian reissu oli semmonen historiaan palaaminen. Käytiin kauppatorilla siellä. Jotenkin siellä en halunnut kauheasti ottaa valokuvia. Tuli semmoinen olo, että mä en kännykkää juurikaan viitsi pitää siinä esillä. Mä pudotan sen jonnekin tai jotain sattuu sen kanssa. Paljon tuorehedelmiä, marjoja oli jo myynnissä siellä. Ruokapuolta torilla. Käsityöt, mitä siellä oli, niin ei kolahtanut, koska en halunnut ostaa 25 € valmiita Latvian lapasia, koska haluan tehdä lapasia itse. Ja sitten siellä oli hapsaluhuivi ohjeella tehtyä, semmoista mohair-huivia selkeästi myös myynnissä, mutta muuten paljon sitä samaa tavaraa, mitä on kansainvälisillä markkinoilla niissä hetkissä, kun on väki liikkeellä täällä meilläkin. Pellavamekkoja kävin joissain liikkeissä katsomassa, oli ihania, mutta ei semmoista, että mä haluan ostaa tän just nyt. Ehkä siihen vaikuttaa myös se, että olen itse ommellut nyt tässä jotain mekkoja. Matkakässänä mulla oli tää Tiina Huhtaniemen Serene-huivi, neulefestari huivi. Ja se eteni aika kivasti. Tosin menomatkallahan mä lentokentällä purkasin sen, mitä mä oon teille aikaisemmin näyttänyt, koska mua rupesi häiritseen siellä olleet virheet. Koska meillä oli hotellihuoneessa ilmastointi, niin hotellihuoneessa pystyin sitten neulomaan tuota. Ja menomatkalla neuloin alun siihen sitten. Mutta tämmönen piipahdus nyt Riikaan nopeasti. Nyt mä lähden sisälle. Mä oon keittänyt raparperihilloa meidän huomenna alkavaan motoristikahvilaan. Ja pitäis nyt päättää, mitä sinne festareille ottaa vaatteeksi, koska nyt täällä meillä on 19 astetta ja vesisade. Mulla on päälläni lyhythiainen neule. Kyllähän, jos mä tässä pitkään istuisin, niin viluhan mulle tulisi. Mut hei, ihana kun olit mun seurassa tämän hetken. Toivottavasti nähdään neulefestareilla. Tuu sanoo moikka, jos siellä mua pongaat. Mä koitan saada itselleni semmosen nimilapun rintaan, missä näkyy, että mä olen Seija. Et ei tarvitse jännittää, että onks toi nyt Seija vai kuka toi oikein on. Mut hei, kiitos sulle seurasta. Nähdään joko seuraavalla videolla tai festareilla. Moikka!